Hetkinen. Ei! Ah. Joku varmasti kohta kysyy tässä videossa. Haista! Ei vitsi, miksi mä tein tän videon? Tiedätkö miksi? Jos tää video menee YouTubeen, niin se on tosi kiva. Mutta jos tää ei tuu, miksi mä edes puhun teille, jos tää ei tuu? No aivan sama. Tää ei ehkä tullu YouTubeen. Joskus videois käy silleen, että kun mä tein sen, mutta ei yritä lähettää YouTubeen, niin lukee vahvistaa YouTube-tilisi. Ja mä en juu jaksa vaan ikinä tehdä sitä. Koska se on niin pitkä. Paitsi jos sen tekee. Tuliko armorit? Ei, nää mälsää. Minne vaan tähän ekaan paikkaan? Tää on hyvä paikka. Mun mielestä. Jotenkin mielestä se ei ehkä oo. Minun mielestä Tanja. Paras paikka. Oho, nyt mä tiedän mistä se kuuluu se. Mä hieron tän kuulokkeen johtoa tohon mun olkapää. No, nää toi automaattis nipukia. Ei, miksi mä oon hiljaa? Mä itsekin huomasin, että mähän teen video, miksi mä oon hiljaa? No tietenkin. En lähde pelastaa, kuulkoon. No. Sinne meni sitten yksi tyyppi, niin mä tykkään. Se on Fartunderissäkin, kun mä tein videoa. Sinne meni taas yksi. Sinne meni taas yksi lentokone. Tai sinne meni taas sekin lentokone. Mä en oo taas pitkään tehnyt Fartunder-videoita.
Gissa tämän ase. Kato, tehkää näin. Näette vähän lähempää sen sormia. Kyllä te olette ärsyttäviä. Kuolema. Kävi pääsee helposti. Yksi pikku ongelma. Meillä on kiire. Eipa. Kyllä me ehditään sinne. Joo, ei mennä tuonne. Asina jatki. Tää ei haittaa mitään.
Taas mä unohdin muuten puhua jotain. Mun sydän pumppas tossa. Hyvä, ettei kuoltu. Nyt jo taas. Ei. Joudutaan äkkiä ottaa yksi tämmönen. Edu. Aika hyvin. Siellä on joku leke vai onko toi leke? Aivan sama vaikka ois nyt ei ollut. Lähetään mä pelastaa tota. Ai se kuoli. Ei sitten. Mä en tiedä miksi mulla on se ongelma, että mä unohdan puhua joskus. Tarkkailumissio on yksi. Joo, me kuolla, niin kuin sanoin. Ei me oltais voitu edes voittaakaan ilman kavereita. Kunhan nyt vaan pelasin tuon matsiin. Olikohan se video taas?